vetoja vaan. Aine pakke koottuu. Hei! Käsi. Ajat käsi. Ai hyvä! Anta mennä jatkuu vielä! Vara, vara, vara! Nyt meillä tyhjä on, vara! Liian kauas. Kauan. Anna tuleva! Ei, hyvä! Kikko oli! Meillä jo! Älä, älä me! Hyvä oli! Vielä mennä vaan! Nellu, älä unaha puolustaa! Hyvä ottavaa! Mä Toinen laita!